No niin, tervetuloa tänne neuvottelu anteeksi, puhemedian studiolle. Me saatiin käyttää tuota puheenaiheen studio tähän, kiitokset heille. Mulla on vieraana Sauli Vileen kertaa. Kiitos kutsusta, jälleen mukavalla. tuosta paidasta voi lukea, että Inderes, niin silloinhan se on ollut listattu, että ei vihjannutkaan edes siitä. Se on, se on epähienoa, että ei vihjailla mutta <coughs> ilmeisesti pörssissä ei saa vihjalla listautumisesta. Joo, si silloin, tota, mietin silloin, niin se oli meillä silloin vielä viirustus pöydällä, pöydällä ja mietin, oliko me silloin ehkä jossain julkisuudessa että me ehkä voidaan tulla, mutta nyt se on sitten sekin haave on toteutettu tässä viime syksynä. Joo, hienoa, ja kurssi on noussut, että saat elää sitä elämää, mitä analysoit, että sä olet analyytikko tuolla finanssisektorilla, ja voitaisiin sitä ruveta pures pureskelemaan tässä läpi. Ja meillähän oli täällä ä, sitten puheenaiheessa aiheena niinku inflaatio, ja vähän käsiteltiin sitä, että sehän niinku noin yleisesti nostaa varallisuusarvoja ä, osakkeissa, ei toki kaikkia, ja sitä myötä sitten hyödyttää näitä yhtiötä. Onko tämä niinku, totta tämä yleisteesi? Niin, no siis kyllähän, kyllähän siis paisuva omaisuusmassa, jos mietitään finanssisektori ylipäänsä, niin se keskeinen isoin nimittävä on ollut varainhoito totta kai siellä, ja kyllähän se varainhoito siis sehän hyötyy sitä omaisuusarvojen paisumisesta, mutta totta kai kohtelee vähän, johtaako se inflaatiosta korkojen nousu, mikä taas vaikuttaa positiivisesti periaatteessa ja se taas vaikuttaa negatiivisesti omaisuusarvoihin sitten, mutta, mutta, mutta lähtökohtaisesti kyllähän siis, siis en, en, näkisi, että se on mikään, niin kuin ainakaan mikään erittäin negatiivinen skenaario Joo, se, että ja sitten... Olisi. Ainakin olet mun mielestä analysoinut, että sulla on se omaisuusmassan kehitys, mutta sen lisäksi sulla on se operatiivinen kehitys, johon yhtiöt voivat itse vaikuttaa ja strategia, niin näistä se varmaan keitetään se sitten näiden yhtiöiden menestys. Totta kai, totta kai. kyllä. Että se on se markkinatilannehan on aika volatiili kuitenkin, niin kuin, että vaikka me ollaan eletty nyt hirveän pitkän nousumarkkinan tässä, mutta faktaa, että on syklinen sektori, niin kuin tiedät, varsinkin se transaktiobisnes, mitä itsekin edustat, mutta kyllä se itse varainhoitokin on, jos se varallisuus sulaa, niin kyllähän se lyö, rumasti sitten läpi toiseen suuntaan. Joo. No lähdetään jostain päästä sitä pötköä analysoimaan tätä, pitäisikö sieltä perinteisestä kulmasta aloittaa, että vaikka Pankit tai vakuutus. Olisiko vaikka vakuutus. Sampohan on mielenkiintoinen yhtiö, koska se harjoittaa vakuutusyhtiötoimintaa IFIN kautta ja voitaisiin itse asiassa sitä ruveta katsoa. Ne on luopunut tuosta Nordean omistuksesta aika pitkälti ja, mm -hmm. ja sitten tässä tavallaan ovat niin kuin, muuttaneet tätä bisnesmalliaan semmoiseksi, että ne hyötyy tästä varausarvojen noususta. Ja sitten siellä on se myös se vakuutustoiminta, joka on ilmeisesti ollut yllättävän tuottavaa. Niin, siis jos miettii Sampoa kokonaisuutena, niin kyllähän siis, siis Ifihän on se heidän kruunun jalokivi siellä, se Ifin yritysosto aikanaan, minkä, minkä, silloin, Samo, silloin johto teki 2004, kun se lopullinen transaktio tehtiin. Sehän on yksi Suomen finanssihistorian parhaita ostoksia. Tämä ei ole maksanut sitten käytännössä juuri, juuri, mitään, nyt Ifi painaa niin kuin melkein miljardin vuodessa tulosta. Mutta siis, niin, siis Sammon arvosta valtaosa on Ifi, sehän on nykyään puhas vakuutusyhtiö Pohjoismaissa. Ja se, mikä on niin kuin, on ihan hauska näissä vakuutusyhtiöissä, mitä on tapahtunut, siis nyt puhutaan tästä ennen kaikkea vahinkovakuuttamisesta, mikä, tähän niin tämähän on itse asiassa hyötynyt tosi paljon korkojen laskusta mun mielestä. Siis, näillä, jos mietitään vanhaa vakuutusbisnestä ennen, ennen niin silloin kun korkotuottoja oli olemassa, niin, sillä, ei, mutta oikeasti silloin, kun järkeviä oli, niin pe perusajatus että vakuutusbisnes tekee niin kuin, yhdistetyllä kulusuhteellisella vakuutusteknisellä puolella niin nolla tulosta. Joku tekee plussaa ja se on hyvä suoritus. Niin kuin. Varen Buffettkin on puhunut tästä, niin että et he niin pyrkivät, että heidän se on voitollinen siinä vakuutusbisneksessä. Ja sitten he saavat sen sijoitusmassan niin kuin, ilmaisena käyttöönsä ja se on niin kuin, rahaa pankkiin meininki. Ja sehän on tosi epävarmaa se sijoitustuotot kuitenkin pitkässä juoksussa, eikö niin? Siis sinänsä heilumaa. Nythän sijoitustuotot on mennyt nollaan, mitä vakuutusyhtiöt on tehnyt ne on heikentänyt meidän vakuutusehtoja ja nostanut hintoja. Totta kai, mikä on johtanut siihen, että se vakuutustekninen tulos on ampunut katosta läpi. Ja tavallaan se epävarma sijoitustuottovirta on muuttunut ihan äärimmäisen ennustettavaksi ja houkuttelevaksi. Se mistä me maksetaan molemmat auton vakuutuksista ja kotivakuutuksista. Ei ties missä se. Niin kuin. Ja tavallaan on niin kuin, niiden bisnesten arvohan on mennyt. Ja sen takia niiden hinnoittelukertoimet on myös mennyt ihan seuraavalle tasolle, koska näistä varsinkin nämä niin missä se korko ei ole, ei ole, lyönyt kynsille päämavaateiden kautta niin pahasti. Taas sitten esimerkiksi niin on, on aika se, että se, pitkä, pit, niin kuin se erittäin pitkiä vastuita lähdetään diskonttaamaan nollakorolla, niin siitä tulee sitten rumaa jälkeen vastuiden puolelle taas sitten. Mutta siinä mielessä tämä vakuutus tää on vain mielenkiintoinen, mitä tässä on tapahtunut, että vakuutussektorista on tullut kautta linjan niin kuin huomattavasti kiin, niin kuin houkuttelevampi itse asiassa tulomuodostuksen kautta. Ja sitten vielä pohjoismainen vakuutussektorihan on No siis taistää Sampoa nurkannut Elliot Hedge Fund, näin, näin tota, äh, mainitaan, että Pohjoismaat on maailman paras vakuutusmarkkina, koska no, meillä, on tota, meillä on stabiilit kansantaloudet, meillä ihmiset on laiskuja kilpailuttaa vakuutuksia ja meillä on kilpailua suhteellisen rajallisesti. Meillä on jakautunut markkina isolle pelureille ja alalle tulla kynnys on älyttömän korkea, me sunkaan voidaan niin vakuutusyhtiötä perustaa Joo. No sitten sanoit, että pankit tavallaan voi olla joutua vähän kompromoitua tuon niin nousun myötä, mutta siis se perusidea että pankit osaavat myös niin kuin tätä korkomarginaalilla niin kuin handlata myös nousevat korot ja se nouseva korkotaso voi sitten ainakin pitkällä päivällä auttaa myös pankkeja. Siis sehän auttaisi totta kai, siis sehän on, siis, sehän on sinänsä ihan, ihan mielenkiintoista, jos mietit, hypätään pankkeihin tosiaan, niin mitä on tapahtunut tässä nollakorkomaailmassa, niin pankkeilla on hävinnyt se, tai drama, sanotaan, että ei hävinnyt tietenkään, mutta dramaattisesti supistunut se korkokate, tässä, heidän vanha leipalaji. Se, että mitä, mitä niin kuin, ja mitä siihen tilalle on tehty, niin no sitä kaiken maailman muita maksuja on totta kai nostettu hirveästi ja on ke, yritetty kehittää. Sitten varainhoitohan on käytännössä pankkisektorilla ollut se, se, päivän sana. Jos Eli, ei mennä siihen vaikka ei se, se on tavallaan, mitä he pitää, vaan he on ajanut siihen tulomuodostukseen lisäksi. Mutta nyt pointti on siis se, että pankit on tässä ollut, e Euroopan, pohjoismaisilla pankkeilla on ollut aika hankala periodi, totta kai tämä nollakorko on ollut tosi brutaali ilmiö, jos korot nousisi, niin nehän on aika trimmattuja koneita ja siellä on tavallaan muitakin tulomuodostuja, että näin sehän olisi oikeasti, se olisi aika hurjakin efekti, ja ylipäänsä pankkisektorihan on ollut, en mä tiedä mikä on vihatumpi sektori kuin eurooppalainen pankkisektori on ollut viimeisen vuosikymmenen oikeasti. <tuh> Okei, pohjoismainen pohjoismaiset pankit on siinä niin kuin ruumiskasan päällimmäisenä, se niin kuin puhdas, puhdas paita likaisimmista, mutta siis sitä likaisista paidoista, mutta silti pohjoismainen ei sekään mikään niin kuin huudossa ollut niin kuin, onko se niin kuin maailman epä, onko, se, onko taaskin siis, niin Euroopan, tai se, tai ei Euroopan, mutta pohjoismaisten pankkien vuosikymmen. Siinä mielessä ne pääsisi purkaa sitten ylipääomit ylikapitalisoitua tasetta ja kun jos korot vähän, vähän nousisikin, ne niin tekisivätkin ihan hurjia tuloksia. Niin, kulutuottosuhde. On tosiaan ihan tosiaan Joo, niin. mutta sitten voisi niinku miettiä siellä tämmöisiä kummajaisia, niinku vaikka oma säästöpankki, jotka aika perinteisellä kaavalla kai opereita niillä niille ei ole päässyt muodostumaan sitä Niin, ne, Näistäkin siis voisi löytyä vähän niin kuin yllätyksiä, koska eikö nyt taas se price book on aika maltillinen, että no. tavallaan se riskikään ei ole niin kuin ihan mahdoton. Joo, siis kyllähän pankit, ylipäänsä pankit on siis, no europankit on ihan syystäkin, jos katsoo näitä huonoja pankkia siellä, niin niiden kyllä olla matala, mutta niin kuin pohjoismaiset pankit on Hyvä, kun hyvässä kunnossa pääosin. Jos otat, otat pois siitä ryhmästä vielä nämä muutamat ja rypeä näissä skandaaleissa, niin kuin Danske ja näin, niin se muu porukkahan on itse asiassa tosi hyvässä kunnossa, eikä niiden arvostukset on ne niin kuin, just jossain price to, price to bookissa. Niin kuin, ja Siellä on niin kuin, että kyllähän siis, jos korot nousisi, niin kyllä niitä hinnalta eri sen tulostaso menisi, menisi, käytännössä. Kyllähän ne on niin kuin, tavallaan pankit on ollut melkoisella matokuudella tuossa sen viimeisen kymmenen vuotta ympäristön takia, niin jos kyllä se korkojen nousu olisi, olisi mannaan niille. Ja just joku tämmöinen tämmöinen, niin kuin, niin kuin, no siis kyllä, kyllä niin kuin se, se, totta kai se tukisi, tukisi, näitä toimijoita, ei kahta sanoa. se on ja ihan miele mielenkiintoista kysymys, että no kysymys, miten paljon, miten paljon ne korot sitten voi oikeasti nousta, mutta... Niin joo, sitähän me tuossa spekuloitiin siinä jaksossa, että onko tämmöinen fiskaalidominanssi, joka estää niin sen niin ohjauskoron nousun, ettei valtiot men nurin, mutta nyt mä voisin päästä sut vapauttaa puhu vähän varainhoidosta, että otetaan vaikka pankkien kautta, että että itse on Nordeassa ja Handelsbankenissa tota, mukana ja Nordeasta mulla on niinku, ja jonkin verran sijoituksia, mutta sitten Handelsbanken on, niinku osittain myös mun varahoitopankki, eli tota, nythän ne on ilmoittanut, että ne tota, myyvät ää, sitten Tanska ja Suomen ja, ja se onkin mielenkiintoista, siis mä, ne on itse muuttanut strategiaa niin kuin muutama vuosi sitten, ne lähti varainhoitoon mutta niinku ne on trimmannut sitä, että tavallaan heidän rahastojensa kulu, kuluja, eli siellä on aika kilpailukykyisiä ETF -jä tarjolla tällä hetkellä. Ja henkilökohtaisesti vaan toivon, että kuka sen nyt sitten ostaa, ei näihin koske, että pitäkää nyt ne kulut matalana. Mutta se on mielenkiintoinen palikka ja aika iso, iso klöntti, että mi mihin se menee. Niin. Öö, näitähän on ollut näitä varainhoidon tota, muodostumia siis sekä pankkien sisällä että sitten tota, ehkä näissä niin independent-varainhoitotaloissa, niin voitaisiin niihin mennä. Mutta onko sinulla tuosta niin pankkien varainhoidosta vielä jotain fiksua niin sanottavaa? mitä on kyllähän siis toi, toi lähtö Suomestahan on iso juttu. Se on kuitenkin ihan kohtuukokoinen peluri täällä. Ja siis, no ammatti, neuvottelijat kirjankin kirjoittanut siitä ja näin, niin mä, mä en tiedä, keksitkö sä huonompaa neuvottelujen aloitusstrategiaa, kun kertoo, että me myydään tämä omaisuus ja rajataan semmoinen omaisuus, mitä ei voi lopettaa, eli meidän on pakko myydä. Eli sä oot fire sale tilanteessa sen ilmoituksen antamishetkellä. Sulla lähtee asiakkaat kävelee ulos, sulla lähtee tähti, tähti työntekijät kävelee ulos, sun, sun omaisuuserän arvo happanee päivä päivältä, tuntitunnilta. Mä en niin itse ole keksinyt, mikä on huonompi neuvottelu, okay. ja siis mi miksi näin tekee, niin sen takia, koska se on niin pieni osa konsernia, että se on niin rönsy, minkä nyt siivoo veketosta. Mutta joka tapauksessa tämä on niin kuin, aika mielenkiintoinen asetelma, että sä et edes, sä et tavallaan, no, liekö he yrittänyt kulisseissa etukäteen myydä sitä, mutta... Joo, yksi teoria, että ne oli lähellä diiliä Tanskassa ja sitten ne jotenkin vaan päätti siellä ruotsalaisessa arroganssissa, että heitetään sitä Suomikin susille tässä. Että... Ei, <laughs> aika aika, -aika niinku pölyjäppöliä, niin... on samaa oo, mieltä. Oo, mutta toki se, on, se on tosiaan, mutta se selittää varmaan se, että se on muutama prosentti konsernista tai näin, niin se on niin kuin... Mutta mut se on mielenkiintoista, että kuka sen Suomessa ostaa mielellään kuulen myös mitä mieltä, mieltä teikällä, niin kun tunnet nämä toimijat kanssa, mutta siis mä niin kuin Suomessa ostajia on tosi vähän käytännössä. Danskehan teoriassa voisi ostaa, mutta Danske on itsekin aikaa huuttu, että se haluaisi lähteä veke täältä, niin mä en usko, että ne niin lähtee doubling down, joskin, jos ne haluaisi parantaa positiota Suomessa, toi olisi se peliliike, mutta vähän epätodennäköistä. S-Pankilla olisi ei S-Pankilla, mutta S-ryhmällä siinä taustalla olisi rahkeita tuohon, mutta jos olisi iso muuvi niillekin, mutta ei ole poissuljettu. Ei jos, ei, olisi poissuljettu, että pistä siellä, S-Pankki voisi ostaa sen, mutta sitten tota, siinä ne nimet, siis OP ei edes niin kuin, saa ostaa sitä markkinaa. Ja, no, ja, no aktia jollain no, no, gigantisella osakeliinillä. Kyllä aktialla, aktialla siis, kyllä siellä aktialla on Excel pyöritetty, mutta aktialle se, kuitenkin pitää muistaa, että se oma pääoma on 750 miljoonaa, niin vaikka sen saisi... sais matalallakin price to bookilla, senhän hän saa siis, siitä ei tarvitse todellakaan ykköstä maksaa, ja sinänsä sehän sitten tekee houkuttelevan, että saat se heti sen massiivisen ylöskirjauksen, mutta kyllä se aktialle olisi aika, aika stretchiä, myös just nappaston tallerin varaihoidon, missä on sulla mutta kyllä siellä on aktian kulmahuoneessa Exceleitä pyöritetty tästä, ei kahta sanaa, ei tämmöisiä diilejä kuitenkaan tule, kyllä se aktiallekin niin kuin sopisi, mutta mut, mut se, että en, mä, mä, en usko, että se menee kokonaisuutena, vaan mä uskon, että se menee paloissa. Sitten kun mennään paloihin, mm. niin sit niitä tosta sitten niitä ei Sitten löytyy enemmän. Sitten siihen pöydälle tulee niin kun, sit aktia on niin hyvin hyvä kandidaatti. Oma säästöpankissa on pyöritetty Exceleitä, pyöritetään varhaillaan sinne, varmasti sinne, siellä niin noista tietyistä paloista varmasti kiinnostuneita. Ja me, me, ja sitten tota, kyllä tuossa Aleksin on useampi muunkin talo varmaan näitä kattelee. siis siinä mm. on kahta sanaa. Että kyllä siellä niin kuin ottajia on ja sitten kun aletaan mennä pieniin paloihin ja aletaan myydä rajusti price to bookin, niin pitää myös muistaa se, että kun sä saat tehdä sen massiivisen ylöskirjauksen siitä suoraan, niin sehän se kauppahan rahoittaa siinä mielessä itse itseään näin vähän mm. suoraksi, Joo. suoraksi vetää, niin se vastapuolen neuvotteluasema on niin älyttömän huono myös. Joo. Itse no, niin. toivoisin, kun meillä on niin vähäveronnen sektori, että jopa siis sekin, että joku ulkkaripankki innostuisi tulisi Suomeen, niin sekin voisi Ei. olla ihan hauskaa. Niin siis totta kai siis tuo vaihtoehto on, on teoreettinen, on, on se varmaan käytännössäkin mahdollinen, mutta toki se, että kun hanskaista saanut kunnolla pelittämään, niin miksi joku muu saa. Ja sitten kun tämä meidän pankkimarkkina tää on niin auttamattoman, meillä on liikaa pankkeja täällä. Vieläkin. No, no onhan, kyllähän, kyllähän, kyllä, no onhan, tämä on se liikaa, mutta kyllä meillä, on, meillä on aika paljon, ja sitten ehkä, tai sitten meillä on, no on, on meillä paljon pankkia sanotaan edelleen, ja sitten kyllähän meillä on siis se, että kyllähän yksi iso haaste meillä on se, että kun meidän isoin toimija on OP, kenellä tota, kenellä ei ole osakkeenomistajan näkökulmasta asetettu tiukkaa 15 prosentin roetavoitetta tai muuta tämmöistä, eli he tavallaan hyväksyvät jossain määrin mata, matalempia tuottoja, niin kyllähän se heijastuu markkinajohtajan kautta sitten muun muassa. Päivätkö Timo Kallion niin integriteettiä tulojen tekijänä? Ei, mutta eihän, eihän se osuuspankin, niin myöskään, niin kuin jos katsot sitä, niin eihän se, niin kuin sen ryhmän tehtä, tehtävänäkään ole niin kuin maksimoida sitä pääoman ja puristaa sitten sit viimeinen, viimeinen mehuulos. Se ei myöskään ole se juttu, ja sinänsä kyllähän tuommoinen, siinä mielessä niin kyllähän markkinajohtaja ihan selvä semmoinen, niin kyllä se määrittää sen suunnan myös muualle. Kyllä meidän pienemmässä määrin myös niin kuin säästöpankit on sitten tässä mukana, niin. mukana, ketkä pystyy, kelle on ihan ok operoida pankkitoimintaa eri roilla kuin vaikka tietyt muut niin kuin tämmöiset pörssilistatut toimijat on valmiita tekemään. Et siinä mielessä mä epäilen, että Suomen markkina ei kuitenkaan ole niin houkutteleva myöskään, että se tänne haluaa, mutta ei, ei se edelleenkään pois, suljettu. ja sitten se, että jos sieltä jotain varainhoitopalaa myydään, niin voisiko meille tulla joku uusi sit ostamaan sen, niin hunous. Mutta toki se varainhoitopala siinä on sitä jonoksasti ostajia Suomestakin jo. Yksi mutta se teoria, me... minkä mä kuulin, että Handelsbankki niin myi kaikki niin euroliitännäiset maat, eli siis Tanska on niin kiinteä kruunu ja Suomi oli aina euromaa ja nyt niillä on vain kelluvia itsenäisiä valuuttakursseja se mm -hmm. käyttävä. että käyttävää. Tämä eurojärjestelmän regulaatio, eli siis EKP on nyt ottanut pankkiunanin myötä euromaiden valvonnan itselleen, niin sen tuonut aika paljon jäykkyyttä ja tämmöistä raportointivastuuta, jonka kanssa danskin niin Danske kipuilee. Ja tavallaan se osittain välttää tämän olematta niin eurojärjestelmän ulkopuolella. Siis kyllähän tavallaan, kyllähän tämä regulaatio tsunami viimeisen plus kymmenen vuoden aikana finanssikriisin jälkeen, mikä meillä on euroalueellakin ollut, niin kyllähän se on johtanut siihen, että nämä rajojen yli cross-border-hyödyt on laskenut ihan merkittävästi. Joskus aikanaan ehkä kuvitelma oli, että tässä bisneksessä pankissa olisi enemmän hyötyä, että sä operoit monilla markkinoilla, niin nythän se just näin, se, ei ole, se, hyöty ei olekaan niin iso, varsinkin jos sulla on joka maassa oma regulaattori ja sitten sulla on, sul on, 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 tavallaan, niin, siis just niin kuin vaikka nyt tässä Hanskan tapauksessa sulla on niin kuin Tanska, ja, Tanska ja Ruotsi Norja ja Suomi, niin itse asiassa niin sulla, on, sul on, sul on, neljä eri valuuttaa siinä ja sitten sulla on eri regulaattorit ja EKP tulee sinne sähläämään mukaan näin, niin se, niin kuin, se ne hyödyt on laskeneet. Niin, täh, täh, Tähän on sanonut myös, Hanska itse sanoi vetäytyessä tämän myös, että niin se aikaisemmin, että se se, että hiisis olla monessa maassa niin ei olekaan enää, niin houkuttelevat, se fokusoituminen on kiinnostavampi vaihtoehto. Joo, sit voisi mennä tätä nyt sitten, no toi mainitsikin jo, että Aktia osti 120 miljardia ton taalerin varainhoidon, ja sen tavallaan sen taalerin aika mukavan yhteisön, jossa oli kuitenkin 3-4 miljardia aumia, ja tota, se oli mun mielestä vähän outoa niin kuin taalerin näkökulmasta, että niin kuin, ne luopuisivat niin isosta varainhoitoyhteisöstä, ja nyt niillä on niin kuin rahasäkki, ja sitten että niillä on ne erikoisrahastot, ja sitten niillä on garantia, että se niin kuin, näyttää vähän oudolta se kombinaatio. Näyttääkö se sun siltä vähän oudolta? <coughs> no <coughs> kyllähän siis taaleri tavallaan, se oli kuitenkin se, on, se oli varainhoitaja aikanaan, missä lähti. Sitten, siihen, sitten siitä kasvoi tämmöinen, kun ne osti garanttia, jos siihen tuli se vakuutus, ja sitten siihen tuli tämä katastrofaalinen tämä vakavaraisuusongelma heille, tämä ravaryhmittymä, minkä kaikki puili vuosia, ja sitten he vähän sijoitteli sinne, sinne sun tänne myös he, ja tuli vähän semmoinen finanssialan monialayhtiö ja nyt sitten se varainhoidon myynti, niin heillähän oli se varainhoidon pitkään ongelmia, ne ei saanut sitä siis, Siis ne sai Kyllä ne myynnin osas, ne sai omit kasvuun, he sai, ne pystyi tekemään fiksuja tuotteita sinne, oli ne oli ihan hyviä tuotteita, mutta sitten niin ne ei saanut sitä operatiivista tehokkuutta sille tasolle ikinä, mihin se olisi pitänyt saada. Se palvelumalli, minkä he teki, he sai tosi hyviä asiakkaita, mutta se oli myös tosi raskas pyörittää se palvelumalli. Ja se, se jäi vähän siihen, että käytännössä Taalerin niin kuin varahoidon tulot tuli pitkälti, tota, pitkältä, niin kuin, siis anteeksi, niin kuin voitot tuli pitkälti, sit niin kuin kerta, se oli aina kertatuottojen tai tuottosidonnaisten vetämiä, että se kuitenkin varahoidossa se arvokkain bisnes on se jatkuviin palkkioihin pohjautuva kannattavuus, se on se mitä sä niin haluat siitä, niin ei sitä saanut oikein ikinä lentoa, ja sitten, tai niin sitä riittävälle tasolle, ja sitten no, sitten riittävän kankipultoinen niin katto, että, että et hitsi, että tässä on niin kun, et, et toi, a, ja aktia on valmis maksaa sitä semmoisen hintalapun, koska aktia, tota, aktia, taas uskoo, että he pystyvät saamaan ne synergiat ulos, mikä täysin, make, täysin loogista, koska aktia saa sen skaalan siihen, aktia on niin paljon isompi. Ja tota, 120 miljoonaa siitä kuitenkin. No se riippuu, riippuu, niin siis ei Okei, sopia. sieltä on lähtenyt muutamia vai henkilöitä, mutta ne sai sen aumiin ja sen yhteisöön. Mm, mutta siis sitten voisi miettiä, että ne. tavallaan mitä jäi Taalerille, niin alkaako se vähän lähestyä Capmania. Että Capmanillähän muuten tuli fiksu investointipankkiri puikkoihin ja katso, mitä siinä tapahtuu, että vinkki, vinkki. Niin, <laughs> niin, niin e, tuota. e, <laughs> mutta ne, ne osti sitten Norvesti ja sai sitä rahasäkin ja ilmeisesti sitten sijoittaa niin kuin omasta taseesta myös omiin rahastoihin. voisiko toi mm. olla se tie, mihin sitten Taaleri menee? Niin, no siis kyllähän Taaleri on, se pääomarahastothan on se se on sinänsä hassu tilanne, että he on strategiassa, niin heillä on ydinbisnes se on se pääomarahastot, missä se energia on totta kai se, mitä he on rämpännyt pitkään, ja se energiahan on, heillä on siinä niinku oikeasti se tosi kova osaaminen, ja sitten he, heillä on tähän kylkeästi kiinteistöjä ja bioja ja muuta, mitkä on pienempiä lähtöjä. Mutta se, niinku se, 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 se on se, että he on niinku vaihtoehtoiset rahastojen hoitajia, kyllä, he on vähän niin kuin mini-Capman, Cap, ja he on, tossa on tosi paljon samoja elementtejä, missä Capman oli silloin, Sanotaan 4-5 vuotta silloin, kun nykyinen johto tuli tai näin. Siinä on paljon samoja elementtejä, heillä on myös samoja haasteita edessä. Mutta sitten kun me katsotaan arvoa, niin Taalerin arvosta se garantti on isoin osa, se mikä heillä on tämmöinen strateginen sijoitus. Se on se arvokkain osa siitä. Ja sitten sulla on päälle se rahasäkki, mitä, eli sulla on rahaa, rahaa on, kun Rosvo päälliköllä ton aktiotransaktion jälkeen, sulla on sitä, ja sitten sulla on vielä niitä sijoituksia kaiken maailman, mitä se niin pikkuhiljaa oot luvannut myydä, ja niin sulla on garantia, iso rahasäkki ja sitten sellainen on se on strateginen ydin, niin mitä ne se raha tekee, niin varmasti omiin rahastoihin pitää laittaa. Kyllähän niin tiedetään molemmat, niin rahastobisneksessä varsinkin tämmöisessä niin ammattimaisille myytävässä niin sun put your money where your mouth is, eli sun pitää tota pistää myös niin omaa fyrkkaa sinne, että se tulee se komit komitmentti myös iteltä siihen. Varmaan osa rahasta pistää sinne, mutta kyllähän ne haluaisi kovasti kasvattaa tuota puolta, mutta Millä kasvatat? Se on, tota, jos hyviä vaihtoehto- tai ylipäänsä vaihtoehtomanagereja ei ole kaupan, tai jos, jos vaihtoehtomanagereja siis on itsenäisinä, niin hintalaput on, on, pilvissä, koska ne on, kaikki haluais niitä, ja niin se on tavallaan niin se on tosi, tosi vaikea löytää semmoisia sopivia kohteita, kohteita, mutta mutta aika näyttää, jos ei muuta, niin sitten palauttaa rahat omistajille sieltä. Ei, ja sitten se, sit se, sit se, että mikä se garantian kohtalo on, kun ne on päässyt nyt, nyt, nyt täällä, enää sitä vakavaraisuuslukkoa siinä päällä, mikä niillä aikaisemmin oli. Mitä ne sillä tekee, niin eihän varmaan ihan niin kuin vaihtoehto, että joskus garanttia voisi luomaan pörssiyhtiä, eihän sillä ole mitään synergiaa tuohon tavallaan. Eli, siis se, että voisiko se olla lopulta, varmaan yksi potentiaalinen polku pitkässä on se, että NS toi puretaan tuo koko rakenne, eli rahat omistajille, se bisnes garanttia omana pörssiyhtiönä. Niin kuin siis, silleen, hän on, sehän on oikeinkin, garanttihan on hieno bisnes siis sinänsä. Se on oikein kelpo, se tekee hyvää tulosta. Näin se olisi, niin kuin, se olisi jo Suomessa vakuutusyhtiön Siis, no, on aika vähän niitä listoilla tuossa sattunut, mutta, mutta sinänsä niin ei sen pois sulle toisi. Mutta se on sinänsä, se on, siinä varmasti tapahtuu oikeinkin paljon seuraavan parin vuoden aikana. Joo, ja sitten Taalerilta on käsittääkseni puuttunut sit tosittain instikka-asiakkaat varainhoidosta, niin tota, nyt ne on niin varmaan pakko niitä ottaa lisää, koska ne menetti sen oma yhteisönsä. Ja itse asiassa tuosta voitaisiin nyt mennä siis niin kuin vähän aasinsillalla tuohon ja varmaan toimialan niin parhaimpaa suoriutujaan, eli ek niin tätä, että siellä on tätä, myös sattumalta toimarina, että jumalautamme ollaan hyviä, että Janne Larma siellä, niin eikö se ole niin kuin toimialan kultasormi. Niin, niin, ja itse sellainen pieni anekdootti, että mä muotin tuossa joskus uh, useita vuosia sitten ja mietin, että laitanko Titaniumiin vai EQ-hoivarahastoon silloin taisi olla Titaniumin hoivarastolla vähän isommat kulut, niin mä sitten heitin EQ ja sit me luotiin siihen larman tavallaan, integreitettiin vähän enemmän. Ja, siis tuotteena se on ollut esimerkiksi hyvä ja tavallaan, ja varmaan instikoillekin sitten kelvannut, että ne tavallaan mun tekee niinku laadukkaita tuotteita. Onko se suunnilleen? Sama? On, no siis EQhan on ihan, no siis kyllä välillä miettinyt, kun näitä raporttiotsikkoja että adjektiivit loppuu kesken, että se on kyllä niin kuin, siis, se on, niin mon, on niin kaikki, harvoin on semmoinen keissi, mitä sä katsoit, että kaikki menee käytännössä oikein. Se ekanakin, että silloin aikanaan, kun ne rakensut on palikoista, näistä silloin Amanda Capitalista ja sitten, sitten osti, sen, osti, sen, osti sen vanhan EQ-varainhoidon sinne ja sitten osti tämän Advemi tuli siihen mukaan, niin se, että ne, ne silloin jo hyvin... Adviumi ei ole niin hieno kuin ne muut, että ne, se on ne, Adve, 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 on aika paljon pieni, pieni osa sitä nykyään, mutta se, että ne näki silloin aikanaan jo nämä alan trendit ihan älyttömän hyvin, eli ne, ne, ne niin kuin nämä keskittyvät vaihtoehtoisiin tuotteisiin jos Silloin ne jätti pankin pois, ne jätti välityksen pois, ne jätti kaikki nämä, mitkä on sen jälkeen mennyt, tämmöinen ylipäänsä tämmöinen niin transaktiovetoinen bisnes, mikä olisi silloin voinut olla, kun ne tätä teki, pitää muistaa, että sitä oli kymmenen vuotta jo aikaa, niin silloin olisi voinut olla korteiset, että hei, että tehänkin tämmöinen transaktiovetoinen, se ei ollut silloin itsestään selvää tämä maailma, että kaikki tekee vain varainhoitoa ja vaihtoehtoista varainhoitoa. Niin, ne niin oli siinä kyllä niin kuin, hyvin, hyvin, hyvin jo liikkeissä, niin myös erittäin hyvin niin kuin, hiffas sen, että sun pitää keskittyä siihen, missä sä oot hyvä. Sä et voi yrittää olla semmoinen niin kuin, niin kuin kaiken tarjoava finanssitalo, vaan sä keskityt siihen omaan ytimeeseen. Ja sitten se on eksekuutattu ihan mielettömän hyvin se tarina siihen päälle. Siis se, on, se, on, todennäköisesti niin kuin, No siis jos, jos, jos mietitään pörssin parhaiten johdettuja firmoja viikat 10 vuotta, niin kysymys on, minkä värisen mitallinnoille antaa. Kyllä se siihen kategoriaan menee. Siis siellä on muutamia muita, mitkä on vastaavassa skaalassa. Kyllähän se on ihan älyttömän hyvin mennyt. Ja siis just se, että laadukkaat tuotteet, tiukka fokus niihin, sit niin kun, ja sitten niin sen, myös tiukka asiakasfokus totta kai. Yritetään, niin ei ole lähetty syleilemään digitalisaation mukana koko maailmaa. Sitä, sitä tällä sektorilla on monet, monet yksi, valitettavasti yksi taalerin kompastuskivi oli myös se, että kun tavallaan digitalisaatio myös luo se tietyn taakan ja sitten sit luo se tiettyjä mahdollisuuksia. Ajateltiin, että no hitto, että jos tässä, niin tällä voidaan tavoittaa näin paljon asiakkaita, saadaan pieniä puroja tuolta, sitten tulee valtavat massat, niin EGUhan on, niin on, keskittynyt siihen niin kuin tiukkaan asiakasfokuksensa. instituutio instituutiokenttäjä on pärjännyt siinä ihan mielettömän hyviä. Ne on myös, että ne ei ole niin kuin, EGU on ainoa varmaan näistä taloista, kuka ei ikinä valittanut mitään, että IT-kulut on noussut tai mitään näin. Ne pystyy ajaa ihan naurettavan pienillä kuluilla, kun ne ei ole myöskään lähtenyt tavallaan tolle puolelle. Mutta ei siis, se on kaikin puolin, se on kyllä upeasti eksekutattu tarina. Ja just se, että siis edelleen, jos mietitään, mitä hyvä varainhoito on, niin kyllähän hyvän varainhoidon, totta kai se on eri ihmisille tarkoittaa tai eri tahoille tarkoittaa vähän eri asioita, mutta kyllähän ytimessä on hyvät tuotteet lähtökohtaisesti joo. kaikille. Eikö niin? Siis, miksi mik, mik, mik sä niin kuin ostat, ostat tuotteita? Joo. Sanon, sanon hyviä mä, tuotteita, eikö niin? Niin, ja sanoin, mä jo, että investointipankkiri toimariksi, niin sitten niin, tulee jo, tuloksi. Joo, näköjään ja, se, ja on, ja se ja on ja ratkaiseva tekijä. Ei, siis oikeasti se, että se, se, se on. Niin kuin... Mutta tuosta niin. voisi sitten siirtyä vähän niin kuin muihin, eli tavallaan tietysti se, niin kuin sanoit, niin on muiden kopioitavissa ja tavallaan eksekuutio ratkaisee sitten, kuka pärjää, niin tota, No siis tota, Capman on sillä private equity mennyt sieltä laajentunut jonkin verran kiinteistörahastoihin ja, ja muihin, mutta ei ja. kuitenkaan kovin radikaalisti. No ihan nykyään, kun mä en ole melkein enemmän kiinteistömanagerin nykyään itse niin. siis isoin, isoin nykyään niillä, ne on itse asiassa. Okei, okay, joo, I stand Joo. Jokke on, corrected. Se on, se on, jo. on liik liikkunut nopeammin kuin mä oon itse huomannut. niistä on tullut enemmän, niistä on tullut pitkälti kiinteistömanageri mana, manageri siinä mielessä. Joo, mutta sitten tota, näitä muita, muita tavalla, jotka on siinä samassa spaceissä, niin tota, sitten sieltä löytyy sitä mainittu Titanium, se on lähtenyt sieltä kulmasta kanssa niin liikkeelle näistä hoivakin kiinteistömanagerasta. Ja, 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 sitten UB on mun niin vähän samantyyppinen, että siellä on myös varainhoitoja ja omia tuotteita. Mä haastattelin tuota Pavel Grönblumia, jolla on niin tämmöinen ää, Argot haales joka tekee niin tällainen niin hyvin aggressiivista tota, voittaja osake stockpickingia niin tuota, mä otin, se on niin aika, aika niin niche strategia niin oli ihan pakko haastatella kaveri. Joo, hän on nykyään aikaisemmin uv -lään. joo. siellä toissa. Joo, joo mutta noin, mitä sä sanot näistä, näistä nimistä, että ää, onko ää, minkälaisia? Ää, niin, no näähän, on siis kyllähän, näähän on sitä, siis sitä meidän listattua varainhoitosektoria, kenelle, tota, joka sillä on vähän se oma, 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 kulmansa, siis mietitään nyt vaikka tota, niin, mikä nyt aloitetaan nyt Capmanista vaikka noista okay. vai vaikka niin eihän. Siis siinähän on kanssa siis se, siinä oli menetetty vuosikymmentässä välissä käytännössä siinä finanssikriisin jälkeen ei oikein saatu konetta, konetta käyntiin ja siinähän finanssikriisissä myös ajettiin aika rumasti kalliolta alaskin, alaskin, ja näin, mutta ja tämä kansainvälistymisstrategia ei oikein onnistunut silloin, mutta siinä on sitten löydetty ihan uusi, niin siellä silloin uuden johdon ne pistettiin niin henkilöstöä ihan isolla kädellä vaihtoja ja lähdettiin rakentamaan uusia tiimejä ja, lähdettiin ihan uudella niin kuin, tekemään sitä. purettiin nämä osakesarjat ja näin, että saatiin myös niin kuin terveempi, terveempi cap rakenne sinne, kun on yksi osakesarja vaan, että niin valta poistuu. Se on totta kai tärkeää ja näin. Ja sehän on kehittynyt oikeinkin, hyvin. Ne on tosiaan, se kiinteistö on tärkein nykyään, ja private equity ja, ja infra tukee sit sitä. Mutta on, niin on, on, se, on, se on kyllä saatu niin kuin hyvään, hyvään, hyvään lentoon. Ja joo, kyllähän niin kuin, niin kuin näitä kaikkia on markkinatilanne tukenut, mutta kyllä sielläkin se strategian eksekuutio on ollut, ollut oikeinkin, oikeinkin mallikasta. Ei sinne kahta. eikö taas voisi tiivistää, että laitetaan entinen ihmistöityötä pankkiin, että ja <laughs> <siihen toimarkse, laughs> sitten ostetaan se Norves. Norvestia. Norvesti <laughs> ja joo. ja joo, joo, se Nor Norvestia käytännössä Norvestia transaktio mahdollisti aikanaan sen, että päästiin purkamaan nämä osakesarjat ja saatiin sen taseeseen vähän liikkumavareja. Mutta joo, se, se on myös se on hyvin, hyvin mennyt tarina. Kyllähän niin kuin Capmanin siis markkinassa on sinänsä, kun sä sinä keskityt puhtaasti vaihtoehtoisia. Ja Capman on myös yksi, no se on itse asiassa Capman on EGun lisäksi varmaan toinen, kuka ei juurikaan näistä IT-kuluista näistä, eihän nyt viime vuosina enää niistä rutistu, mutta silloin kolme, neljä, 5 vuotta sitten, niin kaikki valitteli niistä, niin Capmanin ei tarvinnut valittaa, kun he heillä, jos sä palvelet näin karikoiden niin kohdallista kourallista instituutiota, niin sen kun kirjoitat vaikka ne paperit kirjoituskoneella, niin se ei ole silti niin hirveän iso taakka. Sitten kun sä prosessoit hirveitä asiakasmassoja, eikö niin, niin tuommoisessa isommassa varahoidossa, niin tavallaan tarvit ne järjestelmät ihan eri tavalla. Mutta ei Capman, on, siis se on, puolin, se on kaikin puolin, mennyt. Ja nythän niin kuin, siinä on tietyllä tavalla se, että se on mennyt tosi hyvin, mutta kyllä siinä niin kuin seuraavan, Kyllä siinä on niin pedattu siihen nyt, ja odotusarvot on se, että seuraava pari vuotta pitää mennä sitä vielä paremmin. Eli se, että Pitää saada se kannattavuus vielä niin kuin, vielä paremmalle tasolle. Ja nyt pitää myös alkaa saada kääriä, tuota mikä taas heijastelee sitä, että sun fundien pitää mennä hyvin. Toihan on siinä tosi brutaali bisnes, niin kuin tiedetään, että jotta sä voit ne fiis ansaita, sun pitää deliveraa tuottoja. Niin kuin seuraavaa fundia ei pääse reissaamaan, tai voi yrittää, mutta ei se onnistu, niin kuin jos edellinen ei ole pärjännyt hyvin. Joo. Totta kai sitten, niin eikö niin tavalla, sitten kun riittävän monta vintitsiä alla, niin sitten yksi saa mennä puihin. Mutta se, että jos sulla on vaikka vaikka nyt ei reissä se in, ensimmäisen infrafundissa, jos se olisi mennyt kiville, niin eihän, et sen tuutta sen että se saa sitä pystyyn pistemään. tavallaan mm. siinä on myös se, mutta että nyt tietyllä tavalla tässä on semmoinen, tässä on myös se, että nyt niin kuin se voitojako tuolta, mitkä on poissa pois salulla, nyt pitäisi alkaa sitten hiljalleen tulla myös, mikä on aina se varmistus siitä, että ne fandit on oikeasti mennyt hyvin ja että sijoittajat sijoittaa uudestaan sun tuotteisiin. Joo. Koska toihan sinne polarisoituu, toi, polarisoituu varainhoitaja, varsinkin toi, niin kuin, toi private aset puoli siinä mielessä, että ne managerit, jotka on hyviä, kello hyvä track, kello hyviä tuotteita, niin ne saa rahaa loputtomasti. Ne joutuu sanoa ei ota, ne ei uusi uusia sijoittajia käytännössä. Ja sitten taas, jos sä meet uutena tuonne kolkuttelemaan oville, että mulla olisi tämmöinen Saulin Sauli ja Samin kiinteistä rahasto, että tämmöinen dynaaminen duo olisi managerina, että kelpaako, niin sanotaan, että no ensin se eka fundi, katsotaan tokassa. että mä oon investointipankkiiri, joka todistettavasti niin tekee sulla on kyky, deal, sulla on hyvä deal flow siinä, niin jos <coughs> sä saat sen kautta. Näin, tämä positiivinen, että me ollaan se uusi Janne Larma, niin tota, sit se, se, on profit. Mutta joo, sitten vois, mä en tiedä, että on epäreilua kaikille mainituille firmoille, mutta siis äh, Titanium, eli tämä Alfred Perry, Alexandria, äh, niin, niin, tavallaan nämä, mitkä täällä siis on muita, niin äh, tota, onko niistä jotain niin huomio arvosta sun mielestä? Niin, no eihän siis, siis on. Onhan, onhan, näissä nyt kaikissa paljon, paljonkin, paljonkin, tota, wom, wom, paljonkin, kulmia, mutta siis ehkä Titanium on sinänsä kyllä, se on, myös, niin kuin, se on, sinänsä tarina se, että nehän listautui aikanaan silloin, no, koht, mitä sitten neljä puoli vuotta sitten, niin niitä, oliko siinä se yhdeksän henkeä silloin töissä? Mä väärin muista. Se on toden, mä en tiedä, mietin, että onkohan, onkohan, tähän päivään mennessä kukaan listautunut pienemmän henkilömäärällä. Ja sitten se, se oli tavallaan aika, aika hurjaa. Ja sitten se, se, niillä on ne aikanaan, kanssa hyvissä ajoin löysi sen hoivaki hoivarahaston silloin ää, ja sitä lähtivät tekemään ja se on, niin kuin se, sehän on pärjännyt kanssa tosi hyvin, se on ollut sijoittajille hyvä tuote ja se on ollut managerille ihan fantastinen tuote ja ne on sillä mennyt eteenpäin ja sitten ne on tota, sitten on tässä vuosien saatossa, niin ne on pikkusen pystynyt, ne on, niin kuin se staffihan on kasvanut, kun ne osti sen, osti sen toisen, niin Investiumin kuin niin toinen jälleenmyyjä ja jakelija, niin oli vähän pakkorako, kun UB osti ja United Bankin osti Suomen pankkiiriliikko, joka oli se heidän toinen jakelija, niin he ostivat itsellensä että, että he saavat jakeluvoimaa siitä. Ja, mutta sinänsä se pienestä totta kai riskitasoa. Ja sittenhän he, nyt ne ollaan sen osin uuden niin kuin mikä on niin kiinteistöpuolella, missä heillä on se hoivan kautta hyvät näytöt. Ja se on ainakin lähtenyt tosi hyvin lentoon niin myynnillisesti. Et siinä mielessä se on mun mielestä tosi magea, miten ne on sen, sen saanut. Ja just se, että ne, ne pystyy ajaa sitä ihan niin älyttömällä tehokkuudella, siis se, se ne on, ne on eu siellä omassa, omassa, omassa sarjassaan. Ja, sarjassaan ja on ehkä noista, no, tota, toi UB on siitä, UB on mielestäni ehkä mielenkiintoinen siitä, jos mietitään mitä tässä varainhoitokentässä, tai ei, ei varainhoito, vaan pankkiiriliike on oikein sana, pankkiiriliikekenttä, mitä säkin olet saanut tulla huomattavasti. No, oot, no, samoissa piireissä kuitenkin, <laughs> mutta mitä tämä, jos mietit, mitä tässä on tapahtunut, siis se iso muutos, transaktiovetoinen bisnes versus tämä nykyinen varainhoito, siis Ajattelin EGUta 2006 silloin, kun tuota, islantilaiset rynnisti ja osti väkisin sen niin kuin makso, mitä makso. Mitä myytiin silloin? Siellä oli Adviumi, investointipankki ja siellä oli välitystoiminta. Niin, oliko siellä se Nudnetin tämä Siellä oli halpa, se halpa, Netin, halpa, niin kuin, se, oli se niin. Nordnetin se EGU Online, se välitys oli silloin siellä. Sitten sulla oli jotain varahoitoa, mutta se oli, niin kuin, se oli pyöristysero käytännössä. Käytännössä se niin yksinkertaisesti myyt, niin kuin investointipankkia ja, mm. ja sitten tuon ton, ton väl, välityspuolen niin nykymaailmassa tavallaan, mitkä, mitkä on ne kiinnostuneet, kaikki nämä tekee varainhoitoa, joka ikinen yhtiö näistä varainhoitoon juttu, jatkuvat palkkiot, ei transaktiopalkkiot, vaan jatkuvat. Ihan, ihan, kaikilla on tämä sama strategia. Sitten siellä, niin kun, siellä käytännössä sitten, niin kun, vielä ollaan pääosin alternatiivipäässä yhä enemmän. Mutta joka tapauksessa on, niin tavallaan se, se, muutos on tapahtunut, niin sitten ole kuitenkaan kuin 15 vuotta, kun tämä tapahtui. Et siinä aikana tämä on tapahtunut, ja UB aika hyvin kuvastaa sitä, että UB oli tämmöinen, kellä oli just välitys ja struksit oli iso ja tämmöinen niin transaktiopohjainen, erittäin vahvasti transaktiopohjainen talo. Ja ne on Niinkaan, niin niin kassavirasta nykyään, niin käytännössä niin kuin niiden arvosta niin kaikki tulee varainhoitosta. Ne on konvertoinut itsensä tämmöisiksi ihan täysveriseksi varainhoitajaksi. Ne on löytänyt myös oman niissä tuossa. Ne on keskittynyt näihin, näihin niin ja metsään. Ne on tehnyt sinänsä se, se on muista kuvastaa se UB tavallaan se koko kaari kuvastaa aika hyvin sitä, miten tämä toimiala on myös muuttunut tuossa. Että se transaktiobisnes ei enää niin kuin, se ei ole enää oikein missään, missään huudossa, että niin kuin välityshän, on, välityshän on siis käytännössä kuollut ala Suomessa, niin kuin me mekla monta meklaria Suomessa on jäljellä. Se on niin kuin oikeasti monen käden sormilta tarvitse laskea. Niin. niin no, sitten tota voisi maistella tavallaan tämä ja osahan niistä oli aika tosi huonosti suunniteltu. Ja tätä vähän liian tuotteita jos oli kovat fiit, niin osittain tuommoista menneisyyttähän on ollut kaikilla, että allergialotti niissä, vaikka yritti tehdä puhtaasti ja, nyt on ollut kauat sitten pois niissä. Mutta tota, ehkä noi Aleksandria ja Elite niin ne on, ne on niinku tavallaan tota siivonut ansiakkaasti tietysti varmaan molemmat, mutta eikö niin, niillä niin, semmoista mainittavaa? No ja... näin, no, EAB, EAB itse niillä ei, niinku, niin niille, niille just, niille ei ole niillä on enemmän ollut sitä niinku perinteistä, perinteistä varain, varainhoitoa ja sitten ja kaikkia mahdollista. Muuta Aleksandria on ollut niinku struksivetoisempi, niillä on edelleen siis puolet liikevaihdosta tulee struksia, että nekin on aina varainhoito ylös. Noissa on ehkä kiinnostavin se, että, kun, se, että noihan saa nähdä, mennäänkö noin mennä kimppaan tässä vielä. Se, siis ei, mutta siis ei se, siis ei se, siis kun... No, siis Aleksandria tuossa viime vuoden puolella, niin hän ilmoitti, että ne osti, osti nurkan EABstä, mikä nyt on se, no on nyt jossain, jossain kanissa, kun se on vähän epäselvää, että saavatko ne, onko se kauppa, toteutuuko se kauppa vai ei, mutta pointti on lähinnä se, että miksi sinä ostat vähemmistön toisesta niin suorasta kilpailijasta, se minkä ihmeen takia, niin, mä en, mä, mä en nyt tähän mitään muuta syytä, että se ei ole se ei millään tavalla finanssisijoitus, vaan strateginen sijoitus, Joo. ja siinä niin tavallaan haluttaisiin, lähdettäisiin ratkomaan sitä eab ydinongelmaa eli EAB on, EAB on liian pieni siihen, se, se, se koneisto on rakennettu isompaa liikevaihtoa varten. Se pitää olla perkittävästi isompi, jotta siitä saa kunnolla kannattavan. Niin tuossa tavallaan 1 plus 1 olisi mahdollista rakentaa seuraavan, seuraavan saada, saada se teho irti Tuossa on niin. pakko sanoa, että tuota, Jari Saras kirjoitti semmoisia välähdyksiä pimeästä, pimeitä välähdyksiä. Niin Sitten siellä on myös entinen, niin Pensala oli tekemässä niille tota nurkkausta tuosta, oliko se nyt interaktiivinen satama tai joku ihan pöliä, firma. Mutta sitten sitä miettii, että miksi ihmeessä mä poltin hyvää rahaa, ostaako niin nurkan, kun mä sitten fuusioin, niin tavallaan tossakin on tavallaan vähän sama, kuin sä dissasit sitä hallituspankkeja, niin mun mielestä on ihan outo strategia lähteä nurkkaan, jos se ettei niin, toi et se, niin se niin toimi niin oikein. Niin on <hä> tavallaan, että, että, että miksi sä otat sen, otat sen noin, siis se on vähän, vähän erikoinen. Toki siinä pitää muistaa, tuossa tekee oman, oman erikoisuutensa on se, että kun siellä on isoimpana omistajana tämä BNP Paribas, ja Pariballahan on sitten niin kuin EABn suuri omistaja, ja sitten heillä, tota, heillä on myös tämmöinen strateginen yhteistyö, niin ennen kuin sä voisit edes harkita tätä, niin kyllä, sun pitäisi approvi hakea sieltä mm -hmm. käytännössä tuohon. Mutta, mutta et, et, on, onko se semmoinen niin kuin se nurkanosto, pieni tunnustelu sitten siihen suuntaan? En, en tiedä, se oli. Se on, mutta, tapauksessa erikoinen liike, mutta se on ihan, mutta, mä annan itse sille fuusiolle ihan niin kuin hyvin realistisen todennäköisyyden. En mä nyt tarkkaa prosenttia osaa sanoa, mutta ei se, kyllä mä niin kuin, mä en, en, ennen kuin joku kertoo mulle jonkun paremman syyn, miksi ne osti, niin kyllä mä niin kuin näen, että siinä niin kuin olisi toisilla voisi olla tahtotila Mut no, nyt, nyt, mä otan tästä taasin silloin tästä Pensolasta, joka vieläkin niin kuin jo, että noin hän on niin kuin Evelin yes. johtoryhmän jäsen ja hyviä asioita hän siis tapahtuu, kun <coughs> nimestä <pankkirin nostetaan> sinne <coughs> johtoryhmään. Me ollaan urhattu Evli kokonaan, nyt, niin, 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 joo, minä tässä nyt mä... keskustelulla. Joo, mä, sä, oot, oot selkeästi nyt graalin maljan tähän, eli niin kuin perusta, perusta tota, pankkiri, liike, palkkaa investointipankkiiri ja profiit. Hei, ja sä siis, ihan fiksu kaveri. Että... Tuota, <coughs> mutta, mutta siis joo, hän on, on siis äh, se on monesti siis, et ole ainoankaan, se on jostain syystä, vai, että Evli vähän niin unohtuu näistä keskusteluista, mikä on hämmentävää, koska Evli on kuitenkin, Evli on näistä siis EQ jälkeen, no akti, okei, okay, aktia on isompi vielä, mutta Evli on, niin kuin, on kuitenkin niin siellä niin sitten seuraavaksi, iso siis on no, kautta, sun, sun samassa. Sitten sulla on tota, ää, Evli on, on, tässä, niin kuin on, siellä on no, hetkinen aktia ja Evli on samankokoisia, mutta on, niin kuin, on iso ja Evli on vai myös iso. Että Evli on näistä niin kuin, ihan isoimpia näistä toimijoista tai, tai kautta is, isoin niin kuin Katsotaan, mutta joka tapauksessa se, että heillähän oli pitkään, Evli oli siis aikanaan, silloin kun ne listautui vielä pörssi, Evli oli alisuorittaja, ei se katsanaa. Siellä kulut oli liian korkeat, tämän kautta linjan, ne teki niin kuin varainhoidossa hyvää duunia, mutta sitten se tulotaso oli, tulostaso ei ollut sitä, mitä, mitä, piti. Niin siellä on viimeisen viiden vuoden aikana tehnyt jos johto ihan hito hyvää duunia. Siis siellä on tehty strategisesti oikeita valintoja. Toki ja, e, e, ja, sitten, ja sitten, ja sitten tota, ollaan, ollaan, ollaan se, se sama aikaan se varainhoito on toiminut tosi hyvin, mikä on taas johtanut siihen, että aumia on tullut sisään tosi eli varallisuutta on tullut kivasti sisään ja sitten kulut on pidetty kurissa, niin se yhtälö on ollut aika nättiä katsottavaa ja siis Eblihan painaa. Jos mä se tekee tänä vuonna melkein 50 millin tuloksen, kun se, tota, olisiko se silloin kun tuli pörssiin, niin hetkinen, valehtelen, kun mä hirveästi, mä sanoin, että se teki 10 millia tai jotain nyt siis niin pallopallokenttänä, että se on niin kuin se tulos tuossa ja siinä on, kyllä niin kuin, siinä on tehty oikeita asioita ja sinänsä, niin kuin, että, että joo, EGU e e saa niin kuin monesti sitä kunniaa tosi paljon, että on ja se EGUn tarina on kaikin puolin ihan fantastinen, mutta kyllä tuo niin kuin Evli, Evli on niin kuin hyvä kirittää. Siinä ne samassa rapussaan kerro niin ylä- ja alakerrassa toisiaan, mutta on niin se Evli on kanssa, kanssa e sattumaa, että no Evli ja e hän on jakanut nämä eri, eri näiden tutkimuslaitosten nämä Suomen paras ja käytetyin varainhoitaja-rankingit, niin nehän on kahdestaan jakanut kulta- ja hopeamitalit tässä niin pitkään kuin minä muistan. Että, siis, että se ei sinänsä sattumaa, että siellä on saatu se toimimaan kanssa hyvin. Ja nythän siis pankkeihin. Evlihan, tota, Evlihan oli, meni pankkitoimintaan silloin jo kauan sitten, ja ne on ollut pankkina, ne on kitkutellut tässä, missä ei ollut siis mitään järkeä mm -hmm. pyörittää pankkia miljardin tasella ja kantaa se sama regulaatiotaakka, mitä moni muu, nyt niin nythän ne lopettaa. Tai siis ne, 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 finance, niin, ne, ne lopettaa, niin. vaan just näin, ne, ne, ne hankkiutuu eroon siitä. Joo. Eli ne, ne sen fellow financing kanssa, fe, tämän, ne tekee sen oman, oman siitä, ja sitten Evelis tulee, tai NS Evli varainhoito tulee sitten omaksi yhtiökseen, mikä pelaa samoilla pelisäännöillä vakavaraisuuden ja muiden näkökulmasta, kun, kun tota, noin muut toimijat, mikä on sinänsä oikeinkin fiksua, ja se myös avaa heille ihan eri tavalla mahdollisimmiksi yritysjärjestelyille, koska no, pankkina sun vakavaraisuus liikkumavara huomattavasti ohuempi kuitenkin. Ellei sitten joku päätä, että ostetaan se hanska. <laughs> niin siis, ky, siis, siis Evelil varmaan, Evelil varmaan, siis muuten olisi noissa keskusteluissa mukana. Evlin ongelma on se, että ekanakin on tuo toinen transaktio nyt päällä, ja sitten Evelil on se, että niillä on kaksi osakesarjaa, joka tekee sitten pääoman reissaamisesta ihan hitosti vaikeampaa. Evli ei edelleenkään, mikä oli vähän sääli, että ne ei luopunut kahdesta osakesarjasta. Joo. Tuossa fuusiossa muista kaksi osakesarjaa, mä, no he sitä mieltä, että se ei ole tätä, no, tätä, tätä päivää. Mun mielestä niin Pörsissä pörssissä pitäisi mennä yhdellä. Mutta, tota, mutta, joka tapauksessa se Evelyn laskee sitä muuten Evelyn olisikin hanskalle sille varainhoidolle. Siis ei ne pankki, pankkipuolta ne ei mutta se varainhoidopuolen niin olisi erittäin looginen koti. Mutta tosiaan se, että se osakesarja tekee reissaamisen vaikeaksi, koska toi on fakta, että kenen tahansa noista niin pitää reissata. Mä en, en kohtuusko, että Hanska haluaa tota suomalaisen kenenkään varainhoitajan stokia, niin kuin, siis Handelsbanken niinku listattu se yhtiö ei halua, halua niitä, vaan se haluaa kylmää käteistä mieluummin vaikka vähemmän sitä, kunhan pääsee eroon. Mm. <laughs> mutta joo, mutta joo Evel, on kanssa, se siis on kyllä, niinku se on, se on kyllä niin kanssa, se on, ja se mikä Evelis on ehkä semmoinen, niin kuin, mikä, siinä, miettii, mikä siinä on onnistunut, se totta kai se sun tuotteen pitää olla kunnossa, se varainhoito on pelannut tosi tosi hyvin, Mut se missä, ja se, se palvelukonsepti on toiminut hyvin, mutta se, että ne lähti tosi myöhässä vaihtoehtoisin. Evli lähti tosi, tosi myöhään. Ne niin kun, ei ole tähän päivästi selvinnyt, mikä siinä niin pitkään kanitti vastaan, että ei lähetty kunnolla siihen. Sitten kun ne lähti, niin ne on aika nopealla aikataululla saanut rämpättyä aika ison portfolion, on lähtenyt pääosin just niin fund of fund ratkaisuilla, millä, mitkä sä voit rämpää nopeammin. Siis tämmöisen niin ihan tämmöisen puhtaan vaikka kiinteistö tai, tai, tai private equity puolen rämpääminen, se, että sä palkkaat sen buyout-tiimiin ja alat rakentaa rahastoja, ja sehän kestää ihan hirveän kauan. Niin kuin näkee tästä Allerin energian rämpäpissä, se kestää niin kuin ihan oikeasti kauan. Mutta tuommoinen, sä voit fund of fund tyyppisen ratkaisun, jossa löydät oikeat nimet ja oikeat kumppanit, se voit rämpätä yllättävän nopeasti. Niin ne, no. on niin kuin, vuoden lopussa tulee meidän arvion mukaan puolitoista jardia vaihtoehto, mikä on kuitenkin ihan niin kuin kunnioitettava summa. Siis no. Mutta se on, se on kyllä se on semmoinen, se on kanssa hien, hieno, hieno tarina ollut seurata. Ehkä niin yhteenvetona noista meidän listatoista, mitä me tuossa on käyty, käyty, läpi, niin kyllähän ne sanoa, että on niin kuin, meillä on sinänsä tämä on niin kuin Asta-sektori, kun meillä on aika, jos mietit näitä just, ketkä tällä toimialalla pärjää varainhoidossa, niin nämä käytännössä valtaosa on listattuja, melkein kaikki. Mm. Sitten kun mandaattumi tuohon päälle, niin sehän on taas sammon kautta listattu. Toki se saa siellä hyvin vähän huomiota ennen kuin ehkä joskus pullauttaa sen sitten omana yhtiönään pörssiin vielä sen mandaattum asset managementin. Mutta sehän on niinku on tullut tähän varainhoitoon nyt ihan kunnolla. Hän on myös yksi huipputoimijoita tuossa. Niin. Sinänsä na nastaa, että sulla on se, sulla on se niin kärkikaarti pitkälti listattuna siellä. Joo. Hienoa, tämä on ollut aika lähes kaikki nimet on käyty läpi ja sitten anteeksi pyyntöä vaikka Roinisen Petrille tuolla Investors Housella, ja, ja tota, sitten Privanetti vaihtoja jo alaa, niin sitäkään ei tarvitse mainita ja täällä on tämmöisiä toivoja ja muita gründereitä, niin tota, käsitellään ne myöhemmin. Ja, mutta ehkä kuulijalle ja sitten, tota, että jos jää joku käsittelemättä, niin pistäkää kommentteihin. Ö, hyvä. Tota, olisiko sulla tähän vielä joku loppukiteytys kaikista näistä yhtiöistä tai toimialasta? No, <tosan> ei, niin kuin, no, ehkä toi, mitä sanottiin. sanottiin, ensin että toista, että on niin kuin sinänsä kiinnostava, että meillä on laadukkaita yhtiöitä oikeasti sektorilla, mikä totta kai tekee seuraamisesta sinänsä kiinnostavampaa. Ja se, että kyllähän tämä siis, tämähän on kasvuala, se unohtuu monesti. Kyllähän meillä on niin tarve, tarve ammattimaiselle varainhoidolle. Sen, sen kasvaa koko ajan. Ammattimaisen varainhoidossa piirissä oleva pääoma tulee kasvamaan monellakin tapaa sen takia, että aineen pääomat paisuu siellä, kun niin kun, tulee, tulee, tulee uutta varallista, syntyy kukaan, kello on kukaan tarve päästä sinne varainhoidon piiriin. Eli sinänsä tämä on hyvinkin selvä kasvuala. Joo, se, minkä aikaisemmin mainitsit, se FI-paine, eli palkkiotasot tulee alas, niin se on niin ajuri, mikä painaa tuottoja, mutta niin tämä on edelleen selvä kasvuala, ja se ehkä monesti unohtuu, että tämähän on aika nuori ala myös. Tässä on tapahtunut aika paljon. Meille ekat rahastothan tuli ja ylipäänsä varainhoito hoitovasta, oikeastaan jossain määrin aloitettu joskus silloin kasino vuosina, niin? Ja sitten tämä just kuvattiin tätä muutosta, mitä 15 vuodessakin on tapahtunut, niin tämä ala kehittyy edelleen tosi, nope tosi, nopeasti. Se ehkä aina välillä tuppaa tässä kaikessa unohtumaan. Mutta ei, se on magea, toimiala, toimiala se, seurata, ja niin seurata, seurata ja kyllä niin sinänsä uskon, että Tälläkin vuosikymmenellä täältä löytyy paljon voittajayhtiöitä. Niin Edellisellä vuosikymmenellä tämähän on ollut voitto kulkua näille yhtiöille. Niin kuin totta kai siis tämä, tämä historiallinen härkämarkkina on auttanut, mutta sen lisäksi, se, että ne on performoinut myös operatiivisesti hyvin, on auttanut. Ja yksi vielä unohtuu, eli, eli tietysti Inderes, joka on siellä osana miksiä, mutta siitä sä et voi puhua. Joo. <laughs> <Eli laughs> mulla on ollut tosiaan vieraana Sauli Villeen, Inderesin finanssisektorin ja Omistaja. Kiitoksia vierailusta. Kiitoksia. Ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa kanava tilaukseen ja katsokaa myös tosiaan meidän keskustelut sieltä puheenaiheesta. Kiitoksia. Kiitos.